Torstai, yhdeksäs päivä, joulukuuta. Hartautta on pitämässä Keijo Rainerma, ja luen hartaudeksemme sanaksi päivään päivän tunnussanan tälle päivälle antaman kohdan. Herran päivä on suuri, pelottava ja hirmuinen. Kuka sen kestää? Vielä nytkin Herra sanoo. Kääntykää minun puoleeni, tehkää niin koko sydämestänne. Ei missään ihmisen vastuuta oteta niin todesta ja täydestä kuin kristillisessä uskossamme. Joku voi ajatella, jos vastuu käy liian suureksi ja raskaaksi. Akenen sitä viime kädessä vaikka kuoleman portista. Tätäkään ovea kristillinen uskomme ei meille anna. Se kertoo meille, että on Herran päivä. Se on suuri, pelottava ja hirmuinen. Jokainen meistä teemme tilin elämästämme tekemisistämme ja tekemättä jättämisistämme kaikki valtialle Jumalalle. Voimme sanoa sitä viimeiseksi tuomioksi tai Jumalan tuomio päiväksi. Kun Martti Luther tajusi tämän, hän hätääntyi. Hänen kysymyksensä oli, Kuinka minulle käy tuona päivänä? Erään kerran hän kertoi ja sanoi, minulla on kaksi suurta päivää. Toinen on tuo edessä oleva, viimeisen tuomion päivä. Se toinen suuri päivä on tänään. Kun Luther säikähti viimeistä tuomiota ja sitä kuinka minulle käy. Se johti uskon puhdistukseen. Se johti suuriin ja hyviin asioihin. Näin on tänäänkin. Jos muistamme, että Herran päivä on suuri, pelottava ja hirmuinen ja me teemme tiliä. Mekin kysymme Lutterin kanssa, kuinka minulle käy. Se johtaa hyvin ja suuriin asioihin, jos se johtaa siihen, mitä päivän tunnussana sanoi. Vielä nytkin Herra sanoo, kääntykää minun puoleeni. Tehkää niin koko sydämestänne. Tänään on kääntymisen päivä. Hyvä Jumala on antanut meille tämän päivän. Ehkä hänen tarkoituksensa tätä päivää varten voi sisältää moniakin asioita, mutta eräs niistä on, että sinä ja minä käännymme hänen puoleensa. Teemme niin koko sydämestämme. Ja se merkitsee myös sitä, että me tunnustamme Jumalan edessä olevamme syntisiä ja tarvitsevamme Jeesuksen veren puudistusta. Raamattu sanoo, että jos te annatte anteeksi, syntinne ovat anteeksi annetut taivaissa. Tai minkä te päästätte maan päällä, se on oleva päästetty taivaissa. Ripissä, tunnustamme syntimme ja saamme ottaa vastaan synneistä päästä. Se on ennakkopäätös viimeisestä tuomiosta. Ilman tätä ennakkopäätöstä tuskin rohkenemme elää. Hyvä Jumala, siunatkoon päiväsi.